No niin, nyt jatkuu. Hyvin jännää tilanteeseen päättynyt Minecraft Suom... Eiku... Minecraft Hardcore-sarja. Nimittäin timanttia löydettiin tuolta jostain. Ja sitten jakso lopetettiin, koska se alkoi mennä liian pitkäksi ja halusin jättää kivan cliffhangerin teille. Eli käytännössä, niin kuulette, tuolla on joku 105 500 622 spideria, jotka kaikki lehmä kuolee samaan aikaan. Tuolla se mangi. Nyt mun pläänin olisi sitten ehkä käydä hakemaan noin timantit tosta, tosin toi vesi voisi olla tulematta, koska se ei oikeastaan hyödytä mitenkään. Niin kuin kuulette, täällä on 100 zombia jossain. Jotka ei sinänsä ole niin paha juttu, koska zombit on kelppoota kauraa niin sanotusti. Toisin kuin spidersonit, jotka ikävä... Ui! Niin kuin näitte, siinä oli laava. Nyt oli muuten aika lähellä. Olisi mulla ollut vesibuketti, mutta olisinko mä älynyt klikata sitä? Olisinko? Ui, kolme. Ups. Niin kuin näette, tässä löytyy timangia. Ui jumala, kekka kun löytyy. Jackpot. Soittakaa Ismo Laitilalle ja sanokaa sen, että sanokaa sille, että huutaa ja 15 viikkoa putkeen. Monta mulla enää yksi timantti puuttuu blogista. Ja sitten mun enää pitää päästä pinnalle ja rakentaa se blokki mun talon päälle. Ja sitten mä voitan kaiken ja sitten mä juhlin loppuillan piileän kokislasillisen ja kylmän Ingmanin jätskin kanssa. Sori, jos mainostin Ingmania. Olkaa hyvä vaan, jos olet Ingmanin pääjohtaja ja katso tätä videota. Olipa taas outo juttu, mä tehdään samaa nimittäin nyt meiltä. Tähän tällaisen ja nappaa Smagen matkaan. Smagulius on aika tärkeä juttu kuitenkin. Siitä voi tehdä esimerkiksi Smaragdi-blogin. Onko täällä mitään tai kukaan tai ketään? Ei. Mä veikkaan, että tästä kun menee ylöspäin, niin... What's up? Oi, sinä senkin rikoit minun rakkaan. Rakkaan hakkuni. Niin kuin nää... Oletpa sinä ruma yksilö. Kyllä sinä olet. Kyllä sinä olet. Damn it. Damn it. Noin. Sinne meni vedet. Ui. Perjantai. Nyt. Tänään ei ole se päivä. Mistä näet oikein satelee? Katso nyt ees herran jästä sosua, jos alat ampua. Mä pysyn paikalta ja te ette osu. Räjähdän vaan ihan sama. Baby, you light up my world like no... Mania. Lisääkö? Haluuks enää kukaan leikkiä mun kautta tanssiin? Ei. Selvä peli. Siinä tapauksessa kiivetään takaisin ylös. Ja mitä sä täällä teet? Kui söpö ääni kun noin delaa. Okei, mä en osaa matkia. Sori. Yritin parhaan. Jasmaggeja lisää, niitäkin on 4 kappaletta. Musta tuntuu, että täältä ei löydy villagersseja, mutta... Muuten ihan jees. Vitsi, mä oon tyhmä ihminen. Noniin, eiköhän kerätä noi timantit tosta ja mennä pinnalle ja voitata tää leikki kunnialla loppuun saakka. Tosin nyt voi käsi täristä jos joskus. Nimittäin... Pitää kattoo, ettei tuot joku skeletoni kaatu silleen, what up? Sori, nyt pitää vähän keskittyä enemmän. Timu. Tää on kyllä jännä, täältä ainakin löytää tätä timanttia, kun kerran löytää. Onko tää nyt kaikki saman tien? Ehkä surullisin näky koskaan.
No niin, nyt meillä on timantteja enemmän kuin laki sallii, joten eiköhän kaiveta ylöspäin. Okei, ei se noin käy. Ota se redstonea tosta. Ihan vaan kiusatakseen. Oi, smankia, mitä mä huomannut. Smangulia löytyy kyllä aika suuria määriä. Mutta nyt ei saa tulla liian ylimieliseksi, nimittäin tää peli ei ollut vielä tässä. Nimittäin pitää vielä päästä ylös. Ja mä toivon, että mä onnistun tässä näin, nimittäin se olisi varmaan ensimmäinen kerta, kun mä onnistun jossain mun kanavalla. Koska mulla on vähän tyylinen aina kämmiä kaikki. Kämmiä kaikki. Ja ehkä se on se hauska juttu näissä mun videoissakin, että mä oon välillä niin idiootti näissä jutuissa, että tää on loppujen lopuksi ihan hauska katella. Se kyllä niitäkin kommentteja näkee, että idiootti! Miten sä et osannut tehdä tota noin, ja miten sä et tehnyt sitä niin? Damn it, creeper, creeper! Räjähdä vaan. Me kaikki voitetaan, jos sä räjähdät. Ei noin lähellä mua, ui vitsi, nyt. Mistä beefi huulee? Mitä mä menin just sanoa? Ei mitään. No niin, jatketaan. Pääsisikö mistään ylöspäin? No enää tästä. Mä veikkaan, että Minecraft-jumalat just osoitti tän reitin mulle. Just kuulla tää outo ääni, mutta se taas kuuli jostain mun päästä. Mulla on vähän tapana toi kuulen pää sisällä kaikki outo ääni. Nyt ei ole se hetki, kun mä kuolen. Mä en halua kuolla tänään yönä tai päivänä, en tiedä kumpi on. Päivä 5. Vielä kaivan ylöspäin. Katsojat ovat aivan haltioituneet tästä erittäin mielenkiintoisesta tilanteesta. En ole koskaan nähnyt mitään niin kiinnostavaa kuin ylöspäin mainaamista. Musta tuntuu, että me ollaan pinnalla, mut nyt pitäis vielä selvitä himaan. Oh god! Miksi tämä alue ei ole renderöitynyt? Ja toinen asia. Missä kebabissa mun koti on ja miksi tässä... Ui, näitte sitten mikä... Okei, ei mitään sittenkään. Nyt nimittäin on semmonen juttu, että mulla ei ole myhtikäs mitään hajua, missä mun koti on. Tiedätkö sä, possu, missä päin mun koti on? No et tietenkään. Mä oon huomannut tässä pitkän Minecraft-urani aikana, että noi possut ei loppujen lopuksi tiedä mitään. Se oikeesti olisi pelkkiä zombeja, mä oikeesti inhoon yli kaiken noita spidereita ja tässä se on. Näytetään vielä tulee skeletonille, mistä kanapissi. Kanapissi. En kerro. Saatte kaikki ottaa selvää, menkää ulos ja pettikää kana ja kattokaa, että mistä ne pissi. Ja sinäkin vielä. No niin, anna tulla. Miks tässä on jousi? No se ampu varmaan siitä sen oi. Niin ja lammas. Tapaamme jälleen. Mutta valitettavasti. Emme tule tuntemaan enää pitkään, nimittäin minä eksikä 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, yhden liikaa, mutta ei se haittaa. Ja sitten tehdään vielä timantti hoe kaupan päälle. Tossa olisi puuta, tossa on puuta. No niin. Valmista tuli. Ja sitten kiivetään katolle. Tulee ikävä tätä. Oh, ja voittaa! Haluaisin kiittää isää, äitiäni, koiraa, kissaani, toista veljääni, en kerro kumpaa, tai keitä heistä. Kiitän tuota skeletonia, joka tippui juuri veteen ja jäi jumiin. Kiitän kaikkia katsojia etenkin nimittäin, te olette
parhaita ja ilmeisesti senkin takia parhaita, koska katsotte mun videoita. Kaikkiaan tietää, että mun videot on parhaita ja mun jutut on huonoimpia, että se yhdistelmä toimii. Ja Spiderikin yrittää. Anna tulla. Anna hali, anna hali. Okei, nyt loppu. Nyt loppu tämmönen epämääräinen toiminta. Nimittäin minä voitin pelin. Ja sitä ei pysty edes perumaan. Päätön zombi. Joten näihin kupiin, näihin tunnelmiin. Kiitos kun katsoitte Minecraft Suomi Hardcoren ja kertokaa, jos haluatte nähdä lisää tämän tapaisesti juttuja. Saa erottaa toki omiakin juttuja. Näette sitten creeperi tuolla taustalla, se on tosi sneakisti siellä. Mulla oli jousipyssy, mutta ei oo enää. Noniin, morjens!